Ilmari Pitkänen. Tommi Santala. Heitä keskustaan Teri Ande. Pistää siitä sitten Santalan laukauksen ja se on maalissa. Siinä on riittävästi trafiikkia. Ja Vehviläinen ei saa kiekkoa, vaikka puolittain pääsee väliin. Tommi Santala saa nostaa kädet ylös. Ja IFK tekee tämän ottelun avausmaalin, kun 6.50 on ottelun avauserää takana. Siellä on erinomainen maski maalin edustalla. Santala pääsee laukomaan. Humaloja. Humaloja kääntää maalin eteen ja siitä on sitten Karvinen. Siinä on Sailio. Sailio pääsee vielä kokeilemaan, mutta ei saa nostettua kiekkoa maaliin. Ja sitten on ensimmäinen kärhämä tuossa maalin edustalla oikein kunnolla käynnissä. Vahva peli Kärppien neloskentältä. Se pelataan loppuun asti. Ja katsokaa tästä kiekkopeliin. Sailio lukee tilanteen Karvisen kanssa. Ensimmäinen isku on tässä. Ja toinen mahdollisuus siitä vielä tulee Sailiolle. Näin, mutta suoraan patjan reunaan. Atte Engren on aloittanut tämän kamppailun erinomaisesti. Näin on Jari Levonen julkistamassa tuomion. Ei maalia. Ottelun avausmaalin tekijä Santala. Pelaa päädystä Jääskän kautta. Santala. Jääskä. Hakee Petrellin. Petren laukoo siihen sivuverkkoon, osuu. Ja kiekko on pelissä. Santala. Sitten lähtee Koiviston laukaus. Ja 2-0. Nyt IFK hyödyntää tuon tilanteen, kun se saa kaivettua kiekon sivuverkosta vielä peliin. Nopea levitys. Ja Koivisto paukuttaa tämän kauden ensimmäisen maalinsa. Ylivoimamaali. Osteen. Jääskä painaa hyökkäys suuntaan. Tulee maalin eteen, rystyn ottaa maalin eteen ja siitä kääntää Lennart Petrell! Pistää mailon jalkojen väliin ja siirtää IFK 3-0 johtoon. Se on silkka, että mitä Petrell tässä tekee. Ei voi muuta sanoa. 3-0. Juha Jääskäm ja Mikke Max Åsten saavat mahliin syöttöpisteen. Tämä on sellainen maali, mikä suorituksena. Se menee heittämällä tämän kauden tyylikkäimpien osumien likkäälle odottamaan. Santala. Tämä katkaisee kuitenkin Heskai. Sitten on menossa Niklas Lasu. Lasu tulee laukoon ja laukoo kavennuksen. Sinne heilahtaa niin yläpömpeliin ruotsalaisen laukaus, että ei mitään rajaa. Ja Kärpät kaventaa. 3-1. 3-0-3 pelattu ottelu, kolmatta erää. Loistavasti pelataan pystyyn tilanne. Ja Niklas Lasu laukoo kauden 7. maalinsa. Ja laukoo sen niin, että Atte Engren on täysin voimaton. 2 maalia. Me oululaisvierailla takaa ajoa. Kristoff. Laidasta vauhtiin Jasper Lindsten. Jätetään taustalle siitä maalin eteen. Ja Kivialalme paikalla. Tämä on maalin peli. Kärpät tulee maalin päähän. Tukku Kivialme liukuu maalin. Ja puolustaja saa siirtää tyhjään maaliin kavennuksen. 3-2. 12.21 pelattu ottelun kolmatta erää, joten kyllä tässä on isot kiimaiset yli 7 minuuttia kappailua jäljellä. Eronen, 20 sekuntia. Täällä alkaa sitten melkoinen taputuskonsertti. Asu tyhjää maalia kohti, Tyrväinen kääntää ja pistää sen maaliin. Tämä ottu ratkeaa tähän. 12 sekuntia kellossa. Tyrväinen kättelee Erik Turelin kanssa. IFK siirtyy 4-2 johtoon.